No mitä susta tulee, kun sä valmistut? Tai mikä? Musta tulee tuo kalanviljelijä sitten ammattitutkinnon käy kalanjalostajaksi. No mitä kaikkea tällä alalla tehdään? No täällä kasvatetaan kallaa ja tuolla merellä on yksi kasvatusmuoto ja sitten on joissa ja viljelylaitoksissa. No miksi sä oot hakenut tälle alalle? No se kiinnosti aika paljon sillä 9-luokalla. Mikä siinä oli se kiinnostava juttu? Se on tuo vesi, mikä on aina kiehtunut. No onko opiskelu ollut semmoista, kun sä odotit? No on. Oppinut tosi paljon. Onko ollut jotakin positiivisia yllätyksiä? Niitä on kyllä erittäin paljon. Koko ala oli, mikä ei tiennyt mitään tästä ja nyt on vaan kiinnostunut, että haluaa lisää tietoa. No, mistä tältä alalta valmistuneita voi bongailla työelämästä? No ne on nämä viljelylaitokset ja jalostuslaitokset. Minkä tyyppiselle ihmiselle sä suosittelisit tätä alaa? Vähän semmoiselle uhkarohkealle, että tää ei ole mitään nynnyjen hommaa, että merellä aallossa pitää olla. Niin... No, mitä pitää ottaa huomioon, kun hakkee tänne? Onko jotakin semmoista? No nuo liikuntakyvyttömyydet ja sun muut, että ei saa olla selkävikoja. No tarviiko osata jotakin, kun tänne tulle? No ei, kouluun ei tarvitse. Ne ei tarvitse osata, mutta kun täällä työharjoittelussa on, niin täälläkin oppii. Ei ole pakko osata. No onko jotakin semmoista, mistä on hyötyä, jos osaa jotakin etukäteen, kun tulee sinne koulu? No kalastus on semmoinen, mistä aina hyötyä. Jotta tietää, missä kala asui. No mitä valmiuksia tämä antaa loppuelämää varten tämä koulu? Että sitten jos ei jääkään tälle alalle, niin jääkö tästä jotakin semmoista, mitä sitten voi hyödyntää? Esimerkiksi tietää, minkälaista kallaa voi ostaa kaupasta, että missä se on kasvatettu ja mitäköhän muuta siinä on. Tietää ne ainakin ja sitten osaa muille kertoa, jotka tietää. No mikä on ollut parasta tähän mennessä sun opiskeluiden aikana? No tää koko kouluhomma. Innostunut liikaa tästä koulusta, että ei pysty töistä olla pois aika koulusta.